Remo täällä ja tervetuloa Matkamestaruuteen osaan 24. Tässä videossa vedellään kakkosdivarin kolmatta osaa. Ja kaiken kaikkiaan kyseessä on 3/4 niin sanotusti tässä vaiheessa, kun 6% on vasta pakkarissa. Ja mä hävisin sen edellisen surkealla esityksellä. Joten nyt mä kävin tuolla treenamassa nyt vähän, mutta nyt meni puoli tuntia tässä nyt silleen, että en tehnyt oikein mitään. Mutta nyt 3 peliä. Mä toivon, että mä pystyisin siihen. Pystyisin siihen vetää sen 3 peliä. Jengi on itse asiassa sama, mutta mä en ollut tyytyväinen tätä kakkosketjun pelaamiseen. Niissä edellisissä peleissä katsotaan, miten nytten käy. Mutta pitää keksiä, että ehkä tää Pousako nyt ennemmin kuin tää Kutsenstock se heikompi lenkki tässä, niin sille jotain siirtoa kenties. Saas nähdä. Ehkä se ei ole niin hyvä. Se olisi varmaan paljon käyttökelpoisempi tuolla alemmisketjuissa tai sentterinä, koska sitä se vaan on. Ja nyt mun kakkosketju... Oikeesti, toivottavasti se ei ole näkymätön tuo peli sitten. Haha, nyt oli kyllä hauska juttu. Ai niin, tää peli jäätyy aina, kun sattuu niin, että... Tossa tulee toi kenttäbugi, toi ketjubugi, niin sit se aina jäätyy, jos yrittää mennä peliin. Koska mulla ei ollut käytännössä kakkosketjua, kun mä yritin mennä peliin. Mutta joka tapauksessa 60 peliä hutis rekordissa, 55 voittoa ja tämän jälkeen pitää mennä vetää trofihunttiin niihin yksin pelikausiin. Toivottavasti nyt se ei kauaa kestämään. Nyt vedän jollain helpommalla tasolla kuin supertähdellä, että tulee ihan varmasti siinä, mutta kylläpäs tää muuten löysi nopeasti nyt. Mä olen yllättynyt tämmöisestä kohtelusta kakkosdivarissa. Pif Lavur. Neuf. Datsuksen. Joo, tää on joku kanadaranskalainen, no ei voi olla. Ei se niin pitkältä voi hakea näitä vastustajia. Täällä on All-Star Team. Ja mä lähden niin rauhallisena pelaamaan. Syöttöpaikat ennemmin. Ei näin! Enpä voi pelaa näin huonoa puolustuspeliä. Siis näettekö te tossa? Kärkiäijä. Mä lähden hakee peltsiä sillä! Ei se toimi noin! Nyt rauhoitu. Tai tää sarja ei lopu ikinä. Ja tää on hyvä pokettaa ja hyvä puolustaa. Ja näyttää siltä, että Kucherov. Snipe-paikka keskelle. Nash. Yes, vihdoinkin läpiajomaali. Näitä mä reenasin tossa. Ei vaan siis voi enää alkaa missään tässä vaiheessa. Pakko oli mennä reenaa ihan hulluna. Rystyveivejä, ammatillisia rystyveivejä. Mitä ilman vaan ei pärjää. Noita rystysnaippeja kyllä. No nyt et mene päälle. Sä seisot tässä kykit tässä keskellä koko pelin perhana. Et sä voita muuten näitä. Puhun itselleni täällä koko ajan. Mut se kannattaa silleen tässä, kun on tää nauhoitus päällä. Ei se muuten kyllä kannattaa. Enkä mä muuten kyllä todellakaan puhu itsekseni. Mene! Nyt rauhassa. Ihan rauhassa. Antti tulla sieltä täyslaidallinen äijä, hei. Ei voi olla todellista! Oho, Steeni, vaikuttavaa. Olen vakuuttunut tän äijän skilleistä. Alivoimamaali. Sieltä komeimmasta päästä. Tää antaa mulle nyt paikkoja. Hyödynnän ne. Mä oon kyllä ihan rauhallinen, mua vaan jännää tässä. Toisin kuin siinä edellisessä. Siinä oli kyllä kaikenlaista muuta. Kiitos. Se oli pyöritys. Kerrankin mä sain hienon maalin ja sitten mä varastan heti aloitukseen. Nyt ihan rauhassa tässä. Hae ohjaus, joo. Kannattavaa. Ei, toi... Tää on ennemmin kyllä syöttöpaikkoja, jos ei saa selkeätä laukaisupaikkaa. Se tuli just eka maalikin siitä, että se näytti vetävän. Se kiersi vasemmalle. Ja syötti vaan timerin maali. Nyt tää on vaan tämmöstä taistelua. Mistä ei välttämättä jaksaisi edes tehdä videoita sen takia, koska mä tunnen epäonnistuneeni
jos mä en ekalla yrityksellä voita ykkösdivarin mestaruutta. Sitten pitää alkaa tekemään jonkunlaisia tiivistyksiä. Ei vaan pääse siihen väliin. Mä koitin heittäytyä siihen. Siinä on se vähän epätodennäköiseltä, tuntuu, että noin kaukaa taas leftillä one-timer sisään. Sitten pitää sijoittua niin kuin tässä aina sijoitetaan, menee sinne laitaan ensin, sitten syöttöpaikka. Ja jäähy. Entä tää oo vielä edes puolessa välissä, mitä sä kadroa meidät vaihtoa, mitä sä meidät, mitä sä teet? Joo, kammaleeritus. No, en kyllä ihmettely yhtään, että miksi tuli jäähy, mutta näin ne syöttöpaikat. Jäi, siinä oli joku välis, 5-3. Ota taas jäähy. Kiitos. Taas pieni pyöritys, Kessleri ujuu, näin on. Nöy. Ja johto. Ja kyllä päästään jatka koukkiin. Täällä on nyt ihan rauhassa. Mä aloitan kolmannen erän ylivoimalla. Johdossa, 4-3. On ollut vähän avonaiset ovet. Mä teen yhä liikaa virheitä. Ja musta tuntuu, että nämä jätkät puolustaa jo niin hyvin, että tästä tulee hikistä toimintaa, jos täältä aikoo ykkösdivarin nousta. Ja tää koukkii itsellensä lisää jäähyjä. Jees, mitäs tää jätkä tekee? Ja se lähti. Loistavaa. Jotenkin selvitin tän äijän. Ja tää rakes ihan huolella. YV3-7. No se sentään toimi. Siis se oli ihan raken partaalla koko peli. Mä en ainakaan putoa. Se olisi hyvä juttu, mutta 5 peliä jäljellä, niistä tarvii 5 pistettä. Saas nähdä miten käy. Mut mä tiedän nyt millä taktiikalla näihin pitää lähteä näihin peleihin todellakin. Kyllä se on muuten, mutta alivoimalla. Porrastus ja timan. Tästä alkaa kuuluisa puolustustaistelu. Täältä on löydetty vastustaja, joka kantaa gamertagia Skunex. Sillä on San Jose logo, sillä on Brent Burns, sillä on 9. Ja se hyvin käänsi ton. Onpas killi. Ja hyvin kärsivällinen on tää äijä kyllä. Kyllä se huomaa. Eikö onks toi ku Washington Holtti maalis? Ehpin. Äkkiä alas, pääs läpi sieltä, toi varma maali. Tai sitten varma maali Saipella. En syötä, mä en lähde tähän peliin enää. Onpas mulla kyllä hitaat äijät kentällä. Vaihtoo. Ai jäi, siinä oli joku välis, muuten olis Kustansson päässyt ehkä tekee oman ekan maalin. Se koittaa tulla ihan täysillä päälle. Kyllä mä noista vielä jakson syöttää. Varsinkin sit kun Dysain voi päästä sieltä laidasta vielä läpi. Niin kun se ehkä jopa pääsee, ei se pääse, siinä on joku välis taas, mutta ihan hyvä 0-0 ekan erän jälkeen. Kumpikaan ei tehnyt paljon virheitä, ei ollut läheskään yhtään niinku paikkoja niinku siinä ekas. Pelissä oli kummallakin paljon enemmän paikkoja, mutta tossa näkee tosi nihkeetä. Sillä oli paljon enemmän hyökkäys ole aikaa, mutta se johtuu siitä, että mä olin tosi passiivinen. Ihan hyvä silleen, että ei pääse tiuhaan. Nyt se sortui itse siihen, että se alkoi vetää liian pitkiä syöttöjä. Ja kalaankin. Ja 1-0. Jees. Kamaleri Movi ykkösentteri pistää sisään siitä. Jees. Pidetään tää tämmösenä tää peli tässä. Lisää YV:tä. Jees. YV:llä 2-0. Siitä Tyler Johnson iskee. Hyvä pistää tää 8-7 enemmistökuntoinen ketju YV:lle. Niin siksi sitä Dysenia ja näitä kakkosketjuja ei oo näkynyt, koska ne ei pelaa YV:tä. Ja nyt täysin läpi. Ei voi noin helposta paikasta vetää ohi. Kammaleirilla virtaa. Maali! No niin. Kammaleiri, hyvä. Ihan siis Lindholm taklaus highlight, mutta siis ihan täysillä nyt loppuun saakka. Ihan ovelaa takaspäin syöttölöintiin, mutta silti. Paskamaali, ei, mutta YV tulee kuitenkin. Heittäytyy ihan väkisi siitä. Aika
Tuossa näkee, että nyt on yhtäkkiä hyökkäysalue aika tasottunut. Ja mulla on selkeästi enemmän laukauksia. Yes, snipe! Tyler Johnsonil toinen. Mä mietin, että se varmasti mietti, että se vaan heittäytyy joka puolelle silleen, että mihin se syöttää, mihin se syöttää. Mä vedin perän rystysnipe! Siis kilpisnipein aivan. Ja nyt tää jätkä, se he lusit, he lastit ihan täydellisesti. Mun mielestä on vaan turhauttavaa, että tässä lopussa oli näin paljon paikkoja. Ja mä en saanut niistä yhdestäkään. Tää jätkä lähti. Mä olin vähän pettymys, mä en tossa loppuun saanut mitään aikaiseksi. Mut ei mun onneksi tarvinnut. 10 pisteeseen. Mutta mä en lepää vielä. Mä vedän vielä yhden. Toi kääntyi tossa lopussa silleen, että vaan 8 laukausta. Siis oikeesti, ennenkin jotain lämäreitä. Mä oon tyynen rauhallisena valmis 3. matsiin. Ja näin vastaan asettuu. Janne 99 Tsekki HC Florida logo, viittaako Jaageriin? Ei, sillä on. No kuhas toi onkaan? Hei, toi on Brett Hulli. Niin, saas nähdä kummas laidassa se on ensinnäkin. Sit saas nähdä, että silloin kapteeni on se kuitenkin. Aika huonot prosentit, 84,2. Vaikka ei olekaan hävinnyt vielä niinku mukamas, kyllä siellä on se oikeesti se yksi tappio, mutta mä en tiedä minkä takia. Ja tämänkin jätkän sitä sit on kyllä vakuuttavat 2270, se nyt halus näköjään katsoa tää alun tästä. Ai niin, mun pitää laittaa tietysti taktiikat täältä. Siinä on Brett Hull O'Reilly, Zuccarello, mielenkiintoista. Ja Hulli on oikeassa laidassa. Oi oi. Kyllä täytyy sanoa, että mä vähän huijasin tätä äijää ja huolella. Mä huijasin kalaakin vielä. Oi, tulipa se aggressiivisesti päälle. Taas. Ja taas läpeä ja maali rystyltä. Näitä treenattiin. Ei se voinut leikkaa keskellä, mutta se olisi mun mielestä kannattanut. Se olisi voinut saada jopa rankkarin siitä. Jäähy, ei tuolta voinut välttyä, se oli joko maali tai jäähy. Näin miettii jälkikäteen näitä kuvioita, että siellä on sanonut eteenpäin joku äijä kyllä menossa. Sitten kiekko taakse ja yläpörässä. Ja nyt sulla on Brett Hullin aloitus, katsotaan mitä pärjää. Kessleri vastaa. Itse asiassa taitaa voittaa. Joo, koska varasti. Et sä voi pelaa noin tyhmää puolustuspeliä! Ei voi olla totta, että tää hajoo taas tää peli, tää hajoo tää paketti. Se hajos paketti jos ihan täysin, näittekö te näittekö? Ei. Se hajos. Tänne ei pitäisi olla 2-1. Tänne pitäisi olla 2-0. Ei voi Brett Hulli päästä läpi ajoon alivoimalla ja älä varasta aloituksia. Se oli paketti pysy hyvin kasassa melkein sen koko toisen pelin. Siis joku lähemmäs niinku 50 minuuttia pysty pelaamaan ihan täysin. Tällä hetkellä se lukema ei oo kauheen hyvä. Mut silti mä pääsen 3-1 johtoon. Läpi ajoin rystyveiville. Paluu arkeen, loistavaa. Lisää jäähyä, miksei kukaan osaa aina painaa X? Nyt mäkään en osaa painaa X sitten. Facepalm, puolustusta taas. Ja Brett Hulli on tehnyt sen molemmat maalit. Ja nyt momentum. Kiitos. Mä pääsen vaihtaa koko ajan, se ei pääse. Joten siksi kaikki tatit ylös nytte. Ja sieltä snaippii pukkarimaaliin ja kaksi. Kolmanteen erä näyttää hyvältä, vaikka mä en oo pystynyt pitää pakettia kasassa, se hajoilee. Pitäis pelaa vaan 2 peliä kerrallaan, niinku mä oon nyt tottunut siihen, koska muuten tää homma vaan hajoilee. Kolmanteen peliin mennessä. Se hajoilee siinä alussa, kun mä en osaa mitään. Sit se hajoilee siinä lopussa, kun mä alan pyytämään. No, älä hajota sitä, sä hajotit sen paketin taas. Ole kärsivällisempi. Ja nyt silloin kun Brett Hulli snipe ja se on maali, jos se olisi päässyt vetää kunnolla.
Syötät nyt vaan nopeasti. Siellä on toi cheese odottelemassa tuolla noin. Ja sitten se pääsi tekemään ohilaukauksen. No, ei näin. Ei. Pitää! Kaimaali johto, 53,9 sekuntia. Tää voi jopa onnistua. Ja se onnistuu. Mutta jotenkin selvisin tästä. Eikä nämä vastustajat loppujen lopuksi tuntunut niin pahoilta, kun pystyi keskittyä edes jonkin aikaa. Mutta siis jos pystyisi keskittyä niin kuin koko pelin 60 minuuttia, niin mä en tiedä muuta keinoa. Muilla keinoilla en kyllä usko, että pystyisi ykkösdivarin mestaruutta ykkösellä voittamaan. Mutta mä onnistuin tässä videossa siinä, mitä piti tehdä, onneksi. Matkamestaruuteen osa 24. 3 peliä, voitin kaikki. Ja nousuun on enää 1 piste, kun 3 peliä on jäljellä. Se kuulostaa hyvältä, se kuulostaa semmoiselta, että silloin voisi lähteä niinku pelaamaan sitten sinne sitten. Forsbergin Vyrmata, ne pisti hyvin rystyt sisään. Ja lopetellaan tältä erää. Vapauttavaa, ja nyt pitää ottaa taukoa taas, koska 3 peliä alkaa tuntua semmoiselta. Hyvältä näyttää tossa vaiheessa, mutta jatkoa luvassa.